the black lines. Erittäin hyvää torstaita ja tervetuloa pelaamaan Five Nights at Freddy's. Ja näin se lähtee tästä näin. Ei vittu. 12. ensimmäinen yö. Olen siis vartija. Nää lelut lähtee täältä liikkeelle. Tuolla on minä. Okei. Jos käyttää näitä valoja. Ovi meneekin tosta. Valo päälle. Täällä sama. There's nothing to worry about. You'll be fine. So let's just focus. Siis kun akku loppuu, ovia ei voi laittaa näin kiinni eikä valoja. Okay. Let's see. First there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death have occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Sitten kun kello on 6 aamulla, niin sit vaan tupäin. But there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children and you need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Tämä kameroiden kattelu vie myös sitä 83% jäljellä, ei vittu kello vasta yksi. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah, it's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know. Now concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with crossbeams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth and pop out the front of the mask. Kello kaks. Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first station of the breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Alright, good night. Who's good at X and person? Yeah. Pimmeänä tämä kamera. Nyt on kyllä yksi hävinnyt tuosta. Missä se on? 60% on tämä kamera pimmeänä.
Vittu, koko ajan pitää räpältä jotakin. No, puoli pilakkoa jäljellä periaatteessa. Pitää rauhoittua. Vittu. Neljä jo kello. No tuulikinhan tässä eniten sähköä varmaan vielä. Tuo on kyllä nyt liikkunut jo, ai, tuo on pahasti liikkunut. Hyi, mikä tuo on? Hyi vittu. Tulee täältä päin. Hyi vittu. Mitä? Mitä? Mitä helvettiä? Mitä vittu? Vittu ovikin. Molemmin puolin jätkiä. Akku loppuu. Ei saa käyttää kameraa. Ei saa käyttää kameraa. Neljä kello. Vaihku nyt viisi jo. Ai ai, akku loppuu justiinsa. Tuo vielä tuossa, tuokin on vielä tuossa. Ei. Viisi kello. Riittäisikö tuo kuuteen asti? Ei vittu, se riitä. Täältä on lähtenyt, tuolta saavat ove. Kai. Ei vittu, mä vihaan tää paskapeli. Tuolla. Huvikseen oikeastaan. Ykettä. Oi jumalauta. Ei oo enää siellä. Mikä tämä on tämä tässä? %6. Yes. Yay! Ja toinen yö. Kaikki on siellä. Siellä on ankka. Missä se on se vitu? Eiku niin, tuo on se. Niitä on siis kolme. Mitä helvettiä? En minä käytä nyt yhtään akkua. Hello! Hello! Well, if you're here listening, you made it to day two. Congrats! I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react.
Not that you would be in any danger, yeah, no, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Hmm. Nyt jo mennyt 20%, ei. Nyt kuuluu soundia. Vivittu. Tuossa on yksi. Täällä ei ole enää ketään. Ei vittu, hei! Tuolla on tuo vitu, ei. Ei vittu, kun menee akku. Saatana, mikä ryminä sieltä. Ei vittu. Ei vituus nyt. Hirvää koli. Vittu! Mitä helvettiä se siinä teki? Mitä vittua? Mihin se mukaan meni? Ei... Vieläkö se on siellä? Ot. Niin... Tuolla yksi. Tuon kitseni enää ikään. Nyt on kyllä kaikki hävinnyt johonkin. Missä ne menee vittu? Täällä on pakko olla yksi. Ei. Missä vitussa? Ei saatana! Ai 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 hui. Hyi vittu. Otti kurkku. Hyi vittu, mikä hieno tuota. Mikä tämä on ollut tässä?